Yle Uutiset Satakunnasta toimittaa Jari Pelkonen, hyvää huomenta. Eurajoen jokivarren asukkaat haluavat lisää tietoa Eurajoen jokiveden nykytilasta. Eurajoki-työryhmä on kutsunut koolle sekä teollisuuden että kuntien edustajia Panelian seuratalolla tänään pidettävään Eurajoki-iltaan. Kello 18 alkavaan yleisötilaisuuteen on kutsuttu asiantuntijoita myös muun muassa Varsinais-Suomen ELY-keskuksesta. Näin Eurajoki-illan tarpeellisuutta perustelee Eurajoki-työryhmän jäsen Samuli Seppälä. Meille tulee yllättävän paljon yhteydenottoja juuri Eurajoki-työryhmän jäsenillä. Ja nyt hiukan epäluuloja hälventääksemme me halutaan jälleen ponkasta pystyyn tällainen Eurajoki-ilta, jossa on mahdollisuus niin yleisöllä kysyä omia kysymyksiä kuin asiantuntijoidenkin kertoo Eurajoen nykytilasta ja Eurajoen tulevaisuudesta. Minkälaisia nuo epäluulot ovat? No, epäluulot oikeastaan liittyy tällä hetkellä veden käyttökelpoisuuteen kesällä, että pystytäänkö Eurajoessa uimaan ja sitten taas toisaalta, että pystyvätkö maanviljelijät käyttämään Eurajoen vettä kasteluvetenä. Tällä hetkellähän Eurajoki on vielä käyttökiellossa. Tapio Termonen haastatteli. JVP:n Euran jäteveden puhdistamo on aloittanut ohitusveden hygieniasoinnin. Sen toivotaan vähentävän Eurajokeen laskevien suolistoperäisten bakteerien määrää. 2 viikkoa sitten aloitettu koeajo sekoittaa ohitusveteen permuurahaishappoa. JVP Euran puhdistamolta menee ohitusvettä suoraan Eurajokeen 20-50 kuutiota tunnissa. Suunnitelma noin 5 miljoonan euron puhdistamoremontista valmistuu touko-kesäkuun vaihteessa. Lähes 2 vuotta kestävä remontti on määrä aloittaa syksyllä. Yle Uutiset Lounais-Suomeen ja Vesa-Matti Ruuska, hyvää iltaa. Eurajoen jokivarren asukkaat haluavat lisää tietoa veden nykytilasta. Asiasta pidetään parhaillaan yleisötilaisuutta. Asukkaita kiinnostaa, voiko Eurajoissa tänä kesänä uida ja voiko vettä käyttää kasteluun. Jokivesi on käyttökielossa, sillä JVP Euran jätevedenpuhdistamon ohijuoksutukset jatkuvat edelleen. Euran jätevedenpuhdistamolta valuu ohitusvettä suoraan Eurajokeen pahimmillaan 50 kuutiota tunnissa. Tämä ei naurata alueen asukkaita, jotka keksisivät joelle muutakin käyttöä kuin likaojana olemista. Vihannesviljelijät ei voi kastella mitään tuorevihanneksia tämmöisellä vetellä, kun ei se ole kertaa puhdasta. Sitten on kyllä mukula, että kävisi uimassa, mutta kun ei voi. Rantasaunan omistajia tässä jokivarressa on paljon. Ei niitä oikein käyttää voi, kun ei kertaa uimaan on päässä. Liian pieneksi jäänyt jätevedenpuhdistamo on kunnan ja teollisuuden yhteinen laitos. Kuormaa tulee siis molemmista, eikä syytä voi laittaa pelkästään jomman kumman piikkiin. Kunnallista jätekuormaa on kuitenkin hankala rajoittaa, joten jäljelle jää vain teollisuus. Alueella kysytäänkin, pitäisikö sitä rajoittaa siihen asti, kunnes suunnitteilla oleva puhdistamon laajennus toteutuu. No, siihen on vaikea vastata. Kyllä semmoinen vaihtoehtokin mielessä on ollut, mutta ei nyt teollisuuden toimintaa kannata katsottu tässä vaiheessa tähän mennessä aiheelliseksi lopettaa. Mutta ei sekään täysin poissuljettu ratkaisu, jos ei tilanne nyt tästä lähiaikana parane.